No niin, talvi on täällä ja jokainen autoilija muistaa, että talvella kannattaa erityisesti autossa olla vähän varusteita mukana. Mulla on täällä Huollon armeijan leipolaukussa kätevästi yhdessä nipussa kaikki tarpeellinen. Täältä löytyy kenttälapiota. Se on muuten hyvä, kun tarvii kaivaa auto esiin. Taskulamppu on aina tärkeä. Sitten on huomioliivi, oikein vielä esimiesmalli. Ja ensiapupakkaus. Sitten näiden lisäksi tietysti voi olla jotain ylimääräistä niin kuin yleistyökaluja ja vähän pattereita ja auton mallista riippuen, niin varapolttimot ja sulakkeet, kaikki nykyaikaiset autothan ei niitä enää edes tarvitse. Mutta tämmönen setti on aina hyvä olla mukana ja suosittelen pitämään hyvässä järjestyksessä ja mielellään pakkaamaan sen tuohon niinku aika lailla etuosaan. Näin.